Moi! Moi! Ootsä valmis viettää juhannusta mun kanssa? Ole vitonen. Nice! Täällä on myös mun 2-vuotias siskon tytär Kiira, et sekin saattaa näkyä tässä videossa, mutta älkää ihmetelkää. Nyt on tietysti vähän harmi, kun on näin pilvistä, mutta ei sille voi mitään. Katsotaan millainen juhannus tulee. Kassu, miten menee? Hyvin. Kassu, tuu katso mitä Ronilla on sulle, tuu tänne! Arvaa mitä Ronilla? No? Ronin lempiauto! Lamborghini Gallardo! Sori, se on vähän rytyssä. Mut ei se mitään. Lamborghini Gallardo! Katso minkä mä sain Ronilta! Oho! Kassu, saitse myös tommosen? Sain. Miten se tekee? Osaatko se puhua? Ei osaa. Ai ei. Osaatko se syödä Ronin käden? Aaaa! Arvaa mitä, Kasper? No? Mulla on sulle sisilisko. Aaaa! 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 Sattuu! Sattuu! Mitä? Mitä? Vedit sitä ympäri. No niin. Oh, ei. Mä en sun peräs. Okei, mä tuun. Ei, saa niitä lakas lähteä. Okei, missä lähtee? Kumpikas sun voitti? Mä! No ei kun minä. No okei, sä voit. Laittakaa kommentteihin kumpi voitti. Hyvää yötä, Kasper. Hyvää yötä. Ei kun hymyile nätistä. Kasper, olis kiva juhannus. Oli. Kohta päästään taas laivalle. Joo, mä tiedän. Mä ostan tän lahan. Tikkarin. Ootsä ostaa tikkarin sieltä? Joo. Näytä. Oho, paljon siinä on? 50 senttinen. Sä saat sillä just ehkä tikkari.
hyvää ruokaa. Tilasit sekin kokiksen? Joo. Mitä muuta sä tilasit? Siis mitä ruokaa? Niin. En mä enää muista. Kassu, nyt ollaan laivalla. Klikkaa. Kiitos Kassu kivasta juhannuksesta. Moikka. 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 Mut hei, tämmönen tää meidän juhannusreissu. Muistakaa tilata kanava, jos te haluatte, että mä teen lisää videoita Kassun eli 4-vuotiaan kanssa. Vai mitä? Niin. Eli kiitos kun katsoitte. Me nähdään videon parissa. Moikka.